Samuel Vaulimo, Elisa Vaulimo, Comments Helsinki. Pari numero 146, Emmi Jurvanen, Pia Toivonen, Rockin Flames, pari numero 149, Jilla Mäkelä, Elsa Lumme, Rockin Flames, Valkeakoski. Pari numero 151, Justiina Sand, Oona Kykälä, Rockin Flames, Valkeakoski. Pari numero 152, Lahja Kivimaa, Sonja Hovi, Rockin Flames, Valkeakoski. Pari numero 161, Veera Haapala, Noora Skar, Rockin Flames, Valkeakoski. Ja viimeisenä finalistiparina pyydän lavalle pari numero 172, Elias Eerola, Ella Äijänaho, Pauli Hämeenlinna. Finalistit, oletteko valmiina? Ja hidas kierros lähtee. Olkaa hyvä. Vaan nopea. Anteeksi, eli siis lisää lauluja tulossa. Eli me emme tanssi tässä luokassa nyt hidasta ja nopeaa, kuten rakas kilpailuohjaajamme juuri minua ohjeisti. Tanssitaan suoraan nopea. Okei, valmiina? Lähdetään. Nyt! Näki matkalla Atlantin, oli se suuri kiinalla.